Täällä ollaan Himo Trailin kilpailukeskuksen huollossa ja täällä on porukka, jolla selkeästi täällä on niinku varustauduttu vähän niinku ominkin eväin. Mikäs teillä vaelluksella oikein on niinku suunnitelma? Jaha, täällä on kuulemma kommenttiantaja löytyy täällä verytellään niinku pohkeita jatkoa varten. Kymppi enää jäljellä ja lähtiessä 26 tölkkiä ja maalissa pitäisi olla 0 tölkkiä, että hyvässä vauhdissa olla. Eli 26 tölkkiä, onko se niinku tölkki per kilometri vai minkälaisella tahilla? Joo, tölkki per kilometri, että ollaan vähän nyt vielä jäljessä, että muutama pitää ottaa kiinni tuossa loppumatkassa. Kyllä me vielä pystytään siihen. Okei, eli Himo Trailin tapahtuma se on tunnettu kuitenkin niinku hyvistä huoltopisteistä, mutta olette niinku päättänyt, että nesteytyksestä tämä homma ei ainakaan jää kiinni. Joo, siitä se ei jää kiinni ja Ylä-Porkkala Simaahan meillä on myös tuolla kaapissa. No niin, te olette varustautunut sitten niinku hyvällä tavalla. Eli nyt ollaan niinku, pohjoinen lenkki on heitetty ja etelälenkkiä tasaisempaa osuutta kohti, näinkö se on? Joo, enää ei ole kuin tuo loppu-riimapätkä tuolla jäljellä, että mäet on nyt kävelty. Mites, onko tää nyt, ootteko tässä sama porukka kun mentiin täyspalovarustuksella viime vuonna ja nyt niinku jääkaappia kantaen, muistanko mä oikein? Joo, ollaan me just se ihan sama porukka, että kyllä sä oot monesti meitä kuvia tuolla avustanut ottamaankin. Ollaan nähty muissakin tapahtumissa. No niin, eli tätä hulluutta todennäköisesti nähdään sitten tulevinakin vuosina, mutta hei, nyt tuolla kaverit alkaa jo ruopimaan ja pitäisikö sun ottaa jääkaappikantoon? Joo, otetaan tuossa, meillä on vielä yksi lisää tulossa tuohon huoltopisteelle, että otellaan se ja lähdetään sitten jatkaa matkaa. No niin, näin me tehdään. Otetaan vielä tuosta tosiaan kuvaa tuosta. Siinä on tommonen hyvä kantorinkka ja täällä on sammutin oven takana. Siis kaikki on niinku mietitty valmiiksi. Eli tämmöisillä eväillä täällä Himo Trailin huoltopisteellä niinku, tällä kertaa edetään.